Nyt on Paajasella paljon tilaa, mutta ei saa laukausta maalille asti ja lopulta se pomppii sinne vuoren juurelle. Vuoren juuri saa siinä vähän käsilleen ilmeisesti ja nyt tekee sitten Arkkilalla kipeä. Toivottavasti ei sen pahemmin sitten käy, mutta kipeää tekee ja huoltoa tarvitaan paikalle. Nyt oli kyllä Paajasella sitten todella paljon tilaa keskustassa ja Jalo sinne lähtee tarjoilemaan, mutta tuota paikkaa nyt ei pysty kotijoukkue hyödyntämään ratkaisumaalin tekoon. Veikko Paajanen siis onnistui ensimmäisessä kamppailussa Indiansia vastaan maalin viimeistelemään. Jalo vääntää kiistasta pallon TPS:lle ja ratkaisu syntyy maalin edustalta Veikko Paajanen, mutta katsotaan mennäänkö tuo tarkastamaan. Saattoi olla nimittäin maalivahdin alueella vielä Veikko Paajanen, mutta TPS on näitä ohjattavia maalin edustaan viljellyt. Ja nyt tekee siitä myös voittomaalin ja ilmeisesti tuota ei lähdetä tarkastamaan sen kummemmin. Veikko Paajanen onnistuu jälleen maalin teossa. Ja Eero Jalo, 4 tehopisteen päivä tänään. Kyllä se lähdetään vielä tarkastamaan ja näin arvelinkin. Tämä tietysti Kohoksin kannattaa haastaa ilman muuta. Ei heillä mitään hävittävää ole ja siellä on Tossu siellä maalivahdin alueen kulmassa. Ja sitten katsotaan, että missä kohtaa se sitten, vai onko korkeaa mailaa siellä haastetaan ilmeisesti. Lähinnä mietin, että jos haastaa korkeaa mailaa, niin oma sääntötuntemus ei nyt kerro, että voiko, jos korkea maila ei ole, mielestäni ei ole korkea maila, niin voiko se maalin ottaa pois sillä, että on jalka maalivahdin alueella, mikäli se näin on. Koska sitä se ilman muuta siellä mielestäni on. Mutta jos tuo korkeasta mailasta haastettiin, niin voidaanko silloin kumota näytettyä? No se varmasti nähdään hetken kuluttua. Mielestäni tuo Paajasen Tossu siellä maalivahdin alueella on maalinteon hetkellä. Joten nyt on sitten vaikea sanoa. Nyt nähdään tuomio. Ja maali, kyllä. TPS ottaa 2 pistettä Veikko Paajasen osumalla.